No niin, elikkäs Pyronetin tilauksia. Tämmönen läjä. 3 laatikkoa, nämä on kyllä aika kevyitä, että tossakin on vaan 1 tuote ja sitten on tämmönen. Avataan tästä näin, niin sainkohan me itse asiassa niin ihan laivina niin avattuu tänne. Eli täällä on semmonen keppisetti, minkä kaikki vähän taitaa tietää. Tää on muuten itse asiassa hankalampaa kuin mä ajattelin. Eli yksi keppisetti. Ja sehän on, se näköjään on laitettu, niin en mä huomannutkaan tuommoista. Noin. Eli fireballit. 375 grammasta. 375 grammasta keppiä ja nää jäi multa viime vuonna niin saamatta kautta hankkimatta, niin nyt ne on tässä. Eli 4 kappaleet kostaa grammaa, niin se on jaettuna 4 sitten, niin C75 ja tossa on näköjään vähän reikääkin tullut siihen ja sitten yhden oton taktiikalla niin jatketaan tästä. Noin ja noin. Eli jaha, pitääpäs sittenkin niin vähän sähälätä. Eli täällä on 2 perkelee. 2 pataa. 2 samanlaista pataa ja etiketitkin vähän repsuttaa. Eli Magical ja toinen samanmoinen. En muista, että minkä takia olin päätynyt ottaa 2. Ehkä mä sitten tuplaan nää ja siinä on rakettitukkufonttikin näköjään. Eli 25 laukausta ja grammoja näyttää olevan 325. Eli nyt mä pystyn, niin ei tarvitse teippaa yhteen, vaan voi laittaa tuolla Kiina sähköllä niin menemään, niin samaan aikaan siellä on pieni etäisyys, niin näin. Ja sitten on Armageddon P1 3 kappaletta, kun oli se, olisikohan ollut 30. Se kuulostaa ainakin melkein järkevältä. Ja mitäs nämä on? 045. Mun mielestä ihan ok. Ei ne kaikki tarvi olla sellaisia, että kuulo lähtee. Muutenkin kuulo on hieman heikentynyt jo. Saadaanko me vielä tämä vika avattua tästä niin, että heilahtaa. Näin. Eli tässä toi pois, toivottavasti siinä ei vilahtanut mitään. Eli täältä Samari. No, siinä näkyy, että on Brocade King. Eli isoputkinen siinä ja sitten otetaan tää suhnunkainen täältä pois. Elikkä rock'n'roll. Tommonen pieni. Tai tää ihan maailman pieni, no tuo on varmaan puoli kiloa. 468 grammanen kaakku. Ja rytmitys oli mun mielestä hieman hauskan puolinen, että ampuu niinku tästä 3 kerrallaan ja sitten tulee pieni väli ja sitten ampuu 3 ja sitten täältä lähtee 3 ja niin edespäin. Niin olisi ehkä kivempi, jos ampuisi joko näin järjestyksessä tai sitten kaikki samaan aikaan eikä tolleen niinku töksähdelle. Ja siinä on Brocade King.
Brocade Kingi. Noikä. $800 grammaa ja tosiaan 20 laukausta ja mikäs nämä putket näin nyt sitten oli? Onko se 3/8? No. Mitä sen enempää ihmettelemättä, niin mun mielestä taisi olla 3/8. Ei, 4/8. Niin ihan ok siihen. No en muista tarkalleen mitä maksoi, mutta ei se ihan hirveänä ollut. Ja nää oli tosiaan niin 3 luotaa 10. Tää oli ehkä 15 €. Korkeintaan Magicalit oli taisi olla nyt sesongissa niin 25 €. Niin muistaakseni mä maksoin näistä 24,90 tai jotain semmoista niin kuin 2. Mutta kallista ei ollut, vaan melko se halpaa, jos voi sanoa. Ja tässähän on se viimeinen näistä 4 padasta niin asennettu väärinpäin. Niin katsotaan miltä se näyttää ja voisiko sille tehdä jotain vai pitääkö keksiä sitten jatkoksi niin kakku. Eli lähtee tosta ja sitten menee tohon ja sitten tähän ja sitten tähän. Eli täytyy varmaan katsoa video, että millainen se nyt sitten on, mutta se tarkoittaa sitä, että se taitaa lähteä niin tuolta ampumaan näin päin. Silloin päätyy, vikalaukaus on täällä. Niin se varmaan, että nämä on niitä komeetoita ja nämä on niitä ihan kunnon laukauksia. Tää on laitettu vaneriin, niin tän voisi periaatteessa nostaa ja korjatakin. Mutta tämmönen videosti ja jos katsotaan seuraavaksi tämän päivän tiskiostokset, niitäkin on muutama sillain niin kuin videon arvoisesti. Jees, seuraava video.